Prinsessa Zelda on laittanut nukkumaan, ja Linkin täytyy rientää taistoon. Ehkä koko Linkin seikkailu onkin vain unta. Prinsessan näkemää pirullista painajaista. It's me, Zelda. Oh yeah, I almost forgot. After saving the Triforce from evil, the hero gets his reward. Ow! Don't you ever whistle at me again! I may never whistle again! Pelissä alkuun pääseminen vaatii totuttelua sen vaikeustason vuoksi, mikä ei ole helppo tehtävä ensi yrittämällä. Tiedä, että tulet kuolemaan lukemattoman usean kerran pelin aikana. Osuma kerroin ei ole toimintasankarin puolella. Eniten ärsyttävät turhat kuopat matkan varrella. Rotkosta on vaikea karjaista, sottaa huutoa ja nousta voiton riemuun. Ihan ensimmäiset kompastuskivet ovat videopelin aloittaminen ja sen tallentaminen. Valikot toimivat kryptisen vaikeasti, koska ristiohjainta ei voi käyttää niissä. Nimen valitseminen on työn ja tuskan takana. Pelin tallennustiedot on mahdollista tuhota vahingossa, mikäli ohjeet jäävät lukematta Continue-valikosta. Tämä on erittäin suuri virhe, jos satut omistamaan alkuperäisen NES-pelikonsolin. Ugh. Another beautiful day in the magical kingdom of Hyrule. Boring place. I used to roam the world, fighting monsters and sleeping in mud. A hero's life. Now look at me. Living in a castle, sleeping in a bed. Aren't I sweet? Yeah. I'd like to know one good reason why I even stay here. Oh. Okay, so there's one good reason. Tämä pelikokemus muistuttaa Mario-pelejä roolileikkien sijasta. Larppaaminen metikössä jatkuu siitä huolimatta. Sivuprofiili ei ole kaikkien mieleen, kun kyseessä on Zelda-pelisarja. Ratkaisua voi moittia, mutta se on menestynyt aikanaan erikoisen hyvin. Just wait till I get out of here, Zelda and Link! Linkin lenkkitossut toimivat juostessa moitteettomasti. Hypätessä niillä ei kuitenkaan yllä kaikille tasoille kenttien aikana. Ainakin supersankari on oppinut tekemään kyykkypäivän treenit hienosti. Mateleviä vihollisia on mahdollista huitaista miekalla. Sankari voi myös ampua miekalla, mitä le rajattua eroinaan. Tavaravarasto ei sitä selvennä, vaikka elämät ja taikavoimat sieltä voi löytää. Koska energiat ovat vähissä, pelihahmon elämät loppuvat hyvin lyhyen. Asiaa ei auta se, että viholliset pudottavat harvoin käyttökelpoista tavaraa. Jopa puolukoiden poiminta on hyödyllisempää. Tästä syystä elämän menettäminen laittaa ruudun vilkkumaan todella tiuhaan tahtiin. Se voi aiheuttaa raivokohtauksen, jos ei pidä diskovaloista. Pelikartassa kulkeminen on yhtä helvettiä, koska sitä ei voi lukea. Pelin roistot asettuvat pelihahmon tielle turhan nopeasti. Väistöliikkeestä huolimatta tempaudut taisteluun jatkuvasti. Eikä missään hyvässä mielessä, johtuen turhasta pelikenttien toistosta. Tästä syystä taukonäppäin tulee tarpeeseen. Väärään suuntaan kulkeminen on rangaistava teko tässä videopelissä. Sillä kartassa takaisin mentäessä pelikentät on pelattava uudelleen käänteiseen suuntaan. Tämä on taas niitä, mihin vittu.
juttuun pitää mennä pelejä. Grafiikka jättää toivomisen varaa kehityksen kannalta katsottuna. Laiska pelimaailman suunnittelu laittaa silmät kovalle rasitukselle. Värimaailma särkee silmiä ja sydämiä. Luolissa sattuu olemaan näkymättömiä vihollisia, joita ei voi tuhota ilman villiä arvausta. Musta tausta ja lepakot näin esimerkin vuoksi. Edes montussa olevaa vettä ei voi tai on mahdotonta havainnoida, eikä siihen kerkeä reagoida tarpeeksi nopeasti, koska aivot eivät rekisteröi kyseistä vaaraa, eli graafinen ratkaisu on syvältä perseestä. The Triforce of Wisdom, Link. The evil wizard Ganon has the Triforce of Power. Whoever gets both Triforces will rule this land forever. You must help me, Link. Hey, for you, Zelda, anything. Hero. Hey, excuse me, princess. Mitä muuta voisi olla pielessä? Oikein arvattu. Tarinan sankari voi kuolla törmätessä saippua kupliin sekä hukkua veteen. Uimakoulu on jäänyt käymättä. Alkukenttien pahimmat viholliset tulevat nopeasti tutuksi. Mikäli tuli palloja, saippua kuplia ja matoja ei lasketa mukaan. Nekin on mahdollista tappaa perinteisellä miekan huitaisulla. Piru on helvetin vaikea tuhottava este tielläsi. Ja sen kestää ottaa saatanan paljon iskua heikosta puumiekasta. Tulinen roiston ketale viskoo ilmaan jotain hemmetin lasten helistimiä. Tai siltä se ainakin näyttää, koska en saa selvää pikseleistä. Ulkonäkö on menetetty ajat sitten, mutta toivottavasti näkö ei mene ihan vielä. Linnassa eteen tulevat ritarit lyövät ylhäältä ja alhaalta vaihtaen kilven asentoa. Joudut vuorottelemaan iskujen välissä ja ajoittamaan omat iskut miekalla. Hyvää taistelua tietokoneelta, mutta haaste saattaa olla liian suuri houkutus voitettavaksi. Vaistot antavat ymmärtää, että on parempi juosta karkuun kuin ottaa turpaan. Tässä seikkailupelissä eikä oikeassa elämässä, jos sitä mietit. Päitä on katkottu reilusti tavallista enemmän, koska pääkallot lentelevät ympäriinsä. Vailla minkään näköistä suuntavaistoa ne sinkoilevat seikkailijaa kohti. Jokunen luupää on kova luu rikkoa, koska niitä ei vaan voi rikkoa. Väistelyä on vaikea harjoittaa ilman osumia. Jotkut perkeleen kätyrit lentelevät pirullisen nopeata tahtia, koeta sitten hoitoa miekan kanssa pysäyttäviä osumia näihin lieroihin. Ja tietenkin viholliset teleporttaavat itsensä takaisin lähtöpisteeseen, kun palaat edelliseen huoneeseen. Avaimiakin pitäisi muistaa etsiä ja kerätä talteen, jotta lukituista ovista voi kulkea. Joskus sillat saattavat sortua jalkojen alta tiuhaan tahtiin. Koska linnassa on aikaa lukea tiilenpäitä, niin hissit kulkevat miten tahtovat. Oh, how sweet! And are you feeling strong and brave and noble? You bet! Good! Because it's time for spring cleaning. This castle needs to be scrubbed from top to bottom, and you're going to help. Aw, princess! No argument. Start mopping, my hero. I'll come back later to see how you're doing. Aw, come on! Ha, cleaning. Ha!
If Zelda thinks she can order me to mop this place, she's got another thing coming. I'll stand firm. I won't knuckle under. I'll look her right in the eye and lie. I'll pretend to be sick. Onneksi olkoon, jos olet onnistunut eksymään yhteen pelin sisältämistä takapajuisista junttikylistä. Siellä ihmiset eivät taida puhua järkeviä, vaan sekavia lauseen rakenteita ja outoja sanoja. Arvauspeliä voit pelata, kun mietit, mitä kuuluu tehdä. Selvää vastausta ei näe eikä kuule. Minkä takia näihin videopeihin tehdään näitä toimettomia puutarhatonttuja? Onko kyse laiskuudesta, harhautuksesta, ansasta vai ajan hukasta? Sitä tiedä en. What a pile of garbage! A pigsty! Lick's corner is disgusting! Orderly ways do not make one brave, and neatness does not a kingdom save. But still, it offends my royal nose when I must smell these stinky clothes. Let's get some air in here. Phew. Zelda! Link! Oh boy, smooching time! Ah! Oof. Don't try that again, Buster. And aren't you supposed to be cleaning the kitchen? Don't pick on Link. He's sick. I'll say. I mean, he has a cold. Phew! He seemed pretty energetic a minute ago. Miksi Link kerää tavarat kuten aseet ja taikarohdot lyömällä taskuunsa? Näinhän se tietysti tapahtuu myös oikeassa elämässä. Olisin ymmärtänyt, jos kyykistyminen hoitaisi tämän tehtävän. Mieti, jos pastillirasiaa täytyy lyödä ennen kuin sen löytää omasta taskusta. Pelin pikavalikko on käytännöllinen Mega Man-peleistä tuttu kopio. Myös taustamusiikissa voi kuulla laimeita lainauksia Mega Man-peleistä. Mikäli jaksaa keskittyä toiston silmukkaan ja kertaamiseen, musiikki ei imartele valmiin pelin loistoa millään tavalla. Karmea keskinkertainen rillutus ärsyttää hetken kuluttua. Ja se ei ole mikään pitkä ajanjakso. Edellisen kommentin jälkeen testaan mielikuvituksen voimaa. Leikitään ajatuksella, että internet olisi ollut yleisessä käytössä vuonna 1987. Nintendo-lehti olisi voinut saada tehtäväksi seuraavanlaisen artikkelin. Kysymys. Hyvä Nintendo EAD. Miksi peli on nimetty Prinsessa Zeldan mukaan? Miksi ei pelin sankarin mukaan nimellä Link? Vastaus. Koska Link on yhtä kuin linkki internetissä, joten satelliittilinkki perseestä ei ole hyvä ajatus tai idea. Kaiken tämän parjaamisen ja haukkumisen jälkeen täytyy sanoa, että tämä peli on koettava itse, ennen kuin siitä voi muodostaa jonkinlaisen mielipiteen.
Kaikki edellä mainittu solvaaminen on minun näkökanta kyseisen videopeliin liittyen. Itselleni puhuma pään sisäinen dialogi ja viihdyttäminen on nyt tuotu julki. Joten käy testaamassa peli, mikäli se on mahdollista. Tämä taideteos on suositeltava pelikokemus itsensä sivistämisen merkeissä. Ja koska kaiken tämän aikaa tuhlavan rupaattelun jälkeen pääni lyö tyhjää sekä ajatukset harhailevat omia teitään, olen tullut siihen pisteeseen, jossa niin sanotusti on nolla taulussa. Joten arvosanaksi saa kelvata karkeat 3/5.